91. 91. Zavisne rečenice sa da, 1. Sivulauseita että sanalla, 1. Vrijeme će sutra možda biti bolje. Sää paranee ehkä huomenna. Odakle to znate? Mistä tiedätte sen? Nadam se da će biti bolje. Toivon, että se paranee. On dolazi sasvim sigurno. Hän tulee varmasti. Je li to sigurno? Onko se varmaa? Znam da on dolazi. Tiedän, että hän tulee. On će sigurno nazvati. Hän soittaa varmasti. Stvarno. Oikeasti. Vjerujem da će on nazvati. Luulen, että hän soittaa. Vino je sigurno staro. Viini on varmasti vanhaa. Znate li to sigurno? Tiedättekö sen tarkkaan? Pretpostavljam da je staro. Oletan, että se on vanhaa. Naš šef dobro izgleda. Pomomme näyttää komealta. Smatrate li? Oletteko sitä mieltä? Smatram da on čak vrlo dobro izgleda. Olen sitä mieltä, että hän näyttää jopa todella komealta. Šef sigurno ima djevojku. Pomolla on varmasti tyttöystävä. Vjerujete li to stvarno? Uskotteko todella niin? Sasvim je moguće da on ima djevojku. Se on hyvin mahdollista, että hänellä on tyttöystävä.